Fonecta uudistaa brändiä käytännössä tuomalla näiden perinteisten palveluiden rinnalle myöskin uusia palveluita ja täydentämällä tätä palveluvalikoimaa ja nyt myöskin nimeämällä sitten nämä uudet tuotteet ja palvelut, digitaalisen suoramarkkinoinnin, hakukonemarkkinoinnin, asiakkuusmarkkinoinnin palvelut Fonecta-brändin alle. Myös Fonectan palveluiden käyttäjien suuntaan tapahtuu uudistuksia samassa yhteydessä. Jo viime vuoden puolella koemarkkinoitu ja lanseerattu palvelu Hotellivaraamo numeropalvelun yhteydessä on tästä hyvä esimerkki. Käytännössä tämä tarkoittaa loppukäyttäjälle sitä, että soittamalla Fonectan numeropalvelu 02, mihin aikaan vuorokaudesta tahansa, ketju riippumattomasti voit nyt varata hotellihuoneen mistä päin Suomea tahansa. Myöskin mobiilipuolella olemme tuoneet uusia palveluita. Vastikään lanseerattu iPhone-sovellus on tästä hyvä esimerkki, jossa hyödynnetään tätä puhelimeen sisäänrakennettua paikallistamista vahvasti ja löydät helposti lähellä sinua olevat palvelut, milloin niitä sitten satut tarvitsemaan. Brändimuutos on luonnollisesti se näkyvin osa tätä muutosta, mitä tässä nyt tapahtuu. Uusia värejä, logoja ja niin edelleen. Mutta kaiken ydin on kuitenkin se, että näiden takana on halu tehdä entistä parempia palveluita sekä meidän mainostaja-asiakkaille että meidän käyttäjäasiakkaille ja tuoda tämä kaikki mahdollisimman helposti ymmärrettäväksi meidän asiakkaidemme saataville.